Speltti eli alkuvehnä on ikivanha kasvi, jonka arvellaan olevan kotoisin Etu-Aasian tai Kaakkois-Euroopan Lähi-idän alueelta. Se on hyvin ravintorikas, vatsaystävällinen ja proteiinipitoinen vilja. Varsinais-Suomessa Salon alueella entisessä Suomusjärven kunnassa spelttiä viljellään Birkkalan luomutilalla. Birkkalan luomutilan tämänhetkinen isäntä Simo Larmo aloitti tilalla vuonna 2014 ja toimii siellä nyt jo 5. polvessa ja speltin viljelyssä 2. polvessa. Birkkalan luomutila on uraa uurtava toimija speltin viljelyssä ja tuotekehityksessä Suomessa. Tila on ollut virallisesti luomussa vuodesta 2013 lähtien. Koko tuotantoketju tapahtuu 3 kilometrin säteellä tilasta. Vilja korjataan pääosin omilta pelloilta, josta se kuljetetaan lyhyen matkan päähän omaan myllyyn. Speltti jauhetaan kivimyllyillä parhaan mahdollisen lopputuloksen aikaansaamiseksi ja pakataan samassa tuotantotilassa. Muun muassa vuoden tähtituotepalkinnoilla palkittuun Birkkalan tuoterepertuaariin kuuluu 6 erilaista jauhotuotetta ja lisäksi 2 erilaista korpputuotetta. Tuotteita on laajalti saatavissa suuremmista kaupoista ja ravintoloista kautta maan.